No niin, hyvää ratsastuspäivää. Iskä, onks mun ihan pakko mennä? Ne varmaan taas kiusaa mua. No toivottavasti ei. Sano sitten Katjalle, jos ne kiusaa. No okei. Okay. Heippa. Heippa. Miten kattelit tuntilistat? Milla. Mä menen Ristola. Jee! Nyt äkkiä varustamaan se. Moi Ripa. Tuu Risto. Sitten Risto harjataan sut. Hoplaa. Joo! Sitten voit mennä alkukäyntiä. Taasko se luusari ratsastaa tuolla? Taasko noin tuli tölläämään? Sitten voitte tulla noita puhameja. Niin Risto, sit mennään. Hieno Risto. Toi on niin huono. Niin on, niin huono. Taas noin. Mä laitan pienen kavaletin tuohon, niin sitten mennään pari kertaa sitä. Hieno! Se meni tosi hienosti. Mutta aletaanpas nyt ottaa loppukäyntiä. Oi, auto tuli. Kenenköhän? Ei ainakaan meidän. Risto, sitten loppukäyntiä. Ai! Ai! Risto, mä vihaan sua! Sorry, mä en tiennyt, että Risto tekee noin. Oh! Se on vaan sun syytä, kun sä et osaa ohjata sitä. Jep, niin on! Mä lensin ees tähän aidalle, mut Aada ja Saara kaatus. Onks tää Sofia nyt se sun uusi tallipaikka? Joo on, kiitti kyydistä. Mä menen tutkin nyt vähän tallia. Katsotaan. Joo, moikka! Tuolla se uusi tallilainen onkin. Ai, tallilainen, nyt risäkki! Ai, onks täällä uusi tallilainen? Voi pökäle! Moikka! Mikä sun nimi on? Moi! Mä oon Sofia. Moi Sofia! Mä oon täällä vähän niin kuin yksin, niin haluisitko sä olla mun kaveri? Ja mä oon muuten Milla. Joo, tietty. Kiva, kun saa heti uusia kavereita. No, mä en ainakaan saanut heti. Koska mua on kiusattu, niin sä oot mun eka kaveri. Joo, kiva. Mut mä laitan eka Riston pois. Ja tää on siis mun hoitopani. Ai onks sulla kiusat? Joo, mut siis tää Risto on mun hoitopani ja mä laitan tänne nopeasti. Oi, se on ihana. Joo, niin säkin varmaan saat hoitoponin, koska suurin piirtein kaikki hevoset on varattuja. Jee! Yeah. Yeah. Niin, yeah. Joo. Yeah. Mutta yeah. Mä esittelen sulle ihan pientä tallia. Eli mennäänkö ne tänne? Moi! Moi, mikä sen nimi on? Oliko toi joku niistä kiusaista? Joo, Saara. Niistä pahin. Ei sitten! Ai! Hups, ehkä mä potkasin nyt vähän liian kovaa. Hyvä veto. Pitäisikö sopii yökyläily? Joo. Vaikka! No, onko sun puhelin mukaan? Joo, on. No, soitetaan vaikka meidän äideille. No, mä voin kyllä kysyä ihan kotonakin. Mä voin sit laittaa sulle viestiä, niin voidaan ottaa toistemme numerot. Joo, no nähdään vaikka meillä. Mä laitan sulle sitten viestiä meidän osoitteen. Joo. Nähdään. Mut muuten, Katja on ehkä kertonut, että tänne tulee uusi tallinen. Se olit sinä. Niin käykö se sun hoitsua? Niin sitten sulla on varmaan tänään jo tunti. Niin mä lähden jo kotiin, niin nähdään sitten joskus vaikka 7:00.
Tai voisitko sä jäädä kattoo mun tuntia, että mä jää yksin näiden kiusaajien kanssa? No, okei. Okay. Mä oon aika hyvä niitä vastaan, mutta kuitenkin huono. Katja, mikä mun hoitsu on? Wow, älä täällä ehkä aitojen yli, mutta sun hoitsu on nuppu. Nuppu on ihana. No niin, mä varustin nyt nupun. Tää vaikuttaa nyt tosi ihanalta. No niin, voisit ottaa vaikka semmoista pientä käyntiä, kun et ole ilmeisesti ikinä edes mennyt ravia. No mä oon mennyt joku pari kertaa raviin ja no laukkaa mä en oo mun mielestä mennyt, mutta no joo. Hyvä nuppu, sä oot tosi taitava. Hyvä, sulla menee tosi hyvin. Hyvä. Ai nyt taitellaan tätä. Tota. No, ei se kauan ole mahdollista. Ai jää! Mitä sä teet, Kati? Hei, no niin, Kati. Lopetapas nyt häiritsemästä tätä Sofian tuntia. Tää on eka kerta, kun Sofia ratsastaa täällä tunnilla. Siis tallilla. Oh, mitä Milla tossa tekee? Hyvä! Katja, rauhoitu, mä oon kyllä elossa. Oho, Katja ehkä vähän ylireagoi. Enhä! No niin, sitten jo ohitais jatkaa tuntia. Ota vielä loppuravit ja käynnit. Aina! Katja, joo, mä menen nyt. Toi on ihan vitsin huono. Hyvä. No niin, tässä oli nyt tää tuntia. Nyt niin, voitte että anteeksi, mitä? Siis se on mun kaveri. Ja. Laitappa käde. Nyt räitti kaikille! Joo, no niin, rauhoittukaa. Nyt Kati, Aada ja Saara lähtee kotiin. Nyt. Oho, hei. Sitten. Katja, me ollaan mietitty, että vaikka mä oonkin täällä eka kertaa, niin... Ei, kun mä voin Sofia sanoa. Okei. Okay. Että saataisiko me, kun meitä kiusataan, vaan sen takia, koska meillä on pikkuset ponit, niin kun Risto on niin pieni ja myös nuppu, niin esim. Lola on isompi poni, niin sen hoitaja ei kiusata. Niin me ollaan mietitty, että saataisiko me isot hevoset hoitajiksi. Joo, no mä mietin. Ootakas? No siis, jos olette valmiita siihen isompaan, niin... Niin kyllä te voisitte saada, koska mun mielestä meillä on ainakin kaksi vapaana. Niin mun ketä mielestä... No, Bella ja Kamu, niin te voisitte oi, ne Kamu ehkä ja Bella on niin ihan, saada huomenna. Niin, katsotaan sitten huomenna. Joo. Okei, nähdään sitten huomenna. Kiitti, moikka! Ai niin, se yökyläluoki on. Ai niin joo. Pitäisikö niinku tänään jo mennä? Joo, kummalla mentäis? Käyks, et mennään teille, koska meille ei ihan pääse, et meille ei oo kauheesti tilaa. Käykö? Joo. Okei, mihin aikaan? No, jospa vaikka joskus 8 illalla. Joo, se on hyvä. Mennään nyt nopeasti koteihin, mä otan eka nupult pois varusteet. Niin kysytään meidän vanhemmilta ja... Ai joo, meidän pitää vielä ottaa toistemme numerot. Niin muuten, onko sulla kännykkä mukaan? On. Mä voin hakea sen sit kun mä oon vienyt nupun. Niin sitten otetaan numerot ja sit voidaan laittaa illemmalla, että käykö. Voidaan no. vaikka soittaa. Mä voin soittaa sulle. Joo, heippa. Ei kun voiko vielä tulla munkaan ottaa nuput pois varusteessa? Ai niin joo, sori, sä et varmaan muista. Okei, mennään. Hyvä, sit vaan otat varusteet pois. Saa tulla pois. Saatko sä nyt Sofia sen? Saan. Noin. Noin. Sitten tarhaan. Niin, no sitten mennään tarhaan. Noin. Riimu pois.
pois. No niin, heippa Nuppu, nähdään sit huomenna. Ai joo, portti vielä. Noin. Nähdään Nuppu sit huomenna, mut mä en huomenna varmaan ratsasta sulla, kun mä ratsastan huomenna sitten isolla hepalla varmaan. Okei, mut heippa Milla, nähdään sitten illalla, jos se yökyläily sopii. Kyllä mä uskon. Heippa! Heippa. Koskakohan se Milla tulee? Ah, nyt se taisi tulla. Moi äiti! Moi! Äiti! No? No? Miksi sä huudat? Ja voiko semmonen yksi Sofia tulla meille kylään? No, ketä Sofia? No siis se on siellä tallilla, missä mä käyn, eli Roosan tallilla varmaan kyllä tiedät. No joo, kyllä tiedän. Niin sinne tuli tänään semmonen uusi ratsastaja ja sen nimi on siis Sofia ja no, sekin oli yksin, niin meistä tuli kavereita, niin voiko se tulla? Koska mulla on muutenkin ihan tylsää. No, kai vähän voi tulla, jos heillekin sitten käy. Mistä te tiedätte, että hänelle käy? Että onko teillä ne puhelinnumerot? Joo, me vaihdettiin tallilla, niin me sovittiin, että kasilta me... Ja soitatteko te sitten toisillanne vai? Joo, niin kasilta se tulee tänne. Moi äiti! Moi! Äiti, että niin? Voiko mä mennä semmoiselle Millalle, kehen mä tutustuin tänään, niin... Tallilla? Joo, tallilla. Niin yökylään. Mihin aikaan? 8:00. Joo. Jos heillekin sopii. Joo, mä soitan sille, että meille käy. Joo. Okei, kiitti, kiva! Mä alan pakkaamaan. Hei. Niin sitten soitetaan. Aa, Sofia taitaa soittaakin nyt. Moi. Moi Milla, sopiko teille, koska meille kävi? Joo. Joo, meille sopi. No, kellohan on jo 8:15, niin sä voit alkaa tulemaan. Joo, mä pakkaan nopea ja sit mä tuun sinne varmaan pyörällä. Joo, en oo vielä pakannu. Okei, no nähdään pian. Joo, moikka! Heippa äiti! Pyörä siihen. Bim bom! Yes, Sofia tuli! Yes, Sofia tuli! Okei, nyt tässä uudestaan. Ui, ai, toi moi! Moi Sofia. Moi Milla. Mitä teillä on muuten tänään iltapalaksi? No meillä on iltapalaksi hotdogi ja kananmuna ja sitten äiti on tehnyt jälkkäriksi pari leivosta. Okei. Mihin mä muuten voi viedä tän kassin? No, viedään se tonne ylös. Niin kuin mun huoneeseen. Okei, voiko se tulla näyttää, että missä sun huone on? Joo. Tähän sä voit laittaa sen. Okei. Mennään nyt alas syömään iltapalaa. Joo. Äiti, voidaanko me nyt syödä ne leivokset? Joo! Me saadaan ottaa nyt ne leivokset. Jee! Mennään nyt niin kuin nukkumaan. Jop. Äiti, mä mennään nyt nukkuun. Okei. Muistakaa pestä myös hampaat. Joo, joo. Oi, oi ihana koira. Saanko mä selittää tätä teidän koiraa ja miksi sen nimi on? No saat selittää ja sen nimi on Nasu. Oi, ihana nimi. Ja äiti, mä pestin jo hampaat. Otetaanpas tää tästä pois. Hei, pitäisikö me pitää tuonne sänkyyn? Joo! Hyvää yötä. Hyvää yötä. Tänään on muuten se päivä, kun me saadaan ratsastaa Kamulla ja Bellalla. Jep, niin on! Jee! Syödään nopea, niin päästään ratsastamaan niillä. Joo.
Mennään nyt alkkaan nyt. Joo. Mennään nyt jo, Sofia. Joo. Laukataan ja rapataan vielä vähän ja sit voit niinku lopettaa. Joo. Siis oikeesti, noin ratsastaa noin isoin hevosilla tosi huono. What? Miks ne ratsastaa oikeesti noilla? Onks niillä mukaan edes lupaa? No on, koska mä kuulin kun ne sanoi, että ne on myös isot hevoset, kun niitä kiusataan. No, ei lopu kiusaaminen. Taas kun noi tuli tellään. Vian ratsastusta. Okei, aletaan nyt vaan rapaamaan. Ja sitten tähän loppuu vielä laukka. Nyt voitais lopettaa. Joo, lopetetaan vaan. Mut mä tuun kuiskaan sulle yhden jutun. Pitäisikö mennä mettään puhumaan siitä, kun noi kiusaa vieläkin. Ja hankitaan vaikka sitä, että kerrotaan Katjalle siitä, että ne kiusaa. Ja me ehkä kerrottiin jo, mut kerrotaan, että ne kiusaa meitä vieläkin. Niin mennäks mettään? Joo, mennään vaan. Mitä oli nyt kuiskii tossa? Hei, niinpä. Noin. Mennään. Siis oikeas, miksi niitä pitää kiusaa meitä? Sofia, varo! Voi ei, Milla! Mä soitan apua! Moi, täällä on Soora. Ja mä tulin mun... Eiku siis Sofia, mä vähän sekoitin jo. Niin mä tulin mun ystävän kaa metsään, kun meidän piti puhua niin kun yhdestä asiasta. Niin sitten niin kun, mun ystävän jalan päälle kaatus puu. Okei, no me tullaan nyt auttamaan. Joo, tulkaa nopeasti. Mut mikäs osoite se on? Rampattiin katu 16. No niin, me voitais nyt laittaa sut tonne lääkäriautoon ja kaveri voi tulla mukana. Joo. Hei, oottakaa! Okei, no niin, mene sitten sinäkin. Sä kyllä Milla selviät tästä, lupaan sen. Olo. Joo, mulla on vähän haikea olo. Joo, Milla, se on vähän aika ymmärrettävää, että sulla on vähän haikea olo. Niin. Hyvää matkaa, tytöt. Joo, kiitti. Sofia, tuu pois sieltä, että mä saan otettua Millan. Joo. Milla, saa sitten, jos sulle tulee nälkä, niin tuossa pöydällä on puuraa, niin mä tuun sitten antamaan sitä sulle. Okei. Okay. Hei, lääkäri muuten, mitä sun nimi on? Mun nimi on Isa. Okei. Okay. Saaks me Isa puuraa? Joo, kyllä saat. Nouspa istumaan siihen sängille. Joo. Joo, siinä. Kiitos. No, olipa tosi hyvää puuroa. Aa, sä seikkis sen jo. No hyvä, että maistuu ruoka. Nyt sä voisit Milla vaan hetken levätä siinä. Okei. Milla, herätys! Kuinka kauan mä nukuin? No, semmoset pari tuntia. Okei, mä luulin jo, että mä nukuin yön yli. No et nyt sentään. Haluaisitko vielä vähän punatiikkeittoa? Joo, haluan. Okei, siinä.
Kiitos, mä en ole pitkään aikaa saanut pinaattikeittoa. No niin hyvää oli. No hyvä, että tykkäsit. Okei, no nyt me voitais viedä sut tonne yläkertaan. Siellä tutkitaan, että on kenties murtunut jotain. Niin mä kutsun ton päälääkärin Sinin sitten auttamaan mua kantamaan sut tonne. Ja sitten Sini tutkii, että onko sulla murtunut jotain, koska mä oon siis vaan tämmönen apulaislääkäri. Sini, tuutko auttaa? Joo, minä tulen. Täältä mä tulen. Miten sä Milla voit? Ihan ok. Vähän vielä haikea olla, mutta ei hirveästi. Mutta... Mennäänkö sulla nyt katsoa, että onko sulla murtunut jotain? Joo. No niin, eli lähdetään vasta tonne yläkertaan katsomaan, niin sitten kannetaan vaan. Mutta ei tässä sängyssä. Eka isä nostaa sut tuohon patjalle. Ja sitten me kannetaan sut. Ne. Sitten portaat ylös. Ja noin. No niin, sitten me otetaan tuosta vaan vieressä toi laite ja sitten katsotaan. Röntgenkuva siis. Tiedät varmaan. Joo, tiedän. Eli tossa on siis toi röntgenkuva. Ja toi näkyy se, että... Kun minä voin vaan jo kertoa nyt. Okay. Eli siis toi on tommonen röntgenkuvaterkkari. Ja siis ensimmäisenä me otetaan semmonen skannaustikku. Semmonen vähän isompi. Se on tässä. Joo. Ja sitten kun me ollaan oikeassa kohdassa, niin se näyttää, että onko murtumia vai ei. Ja se ei siis sen sitten satu yhtään. Että ei hätää. Okei. Voiko Sofia silti tulla mun viereen ja onks ne muuten soittanut mun äitille, että mä oon täällä? Ollaan me. Me huolehditaan sun puolesta kaikesta ja sun äitis on juuri tulossa tänne katsomaan sua. Okei. Moi Milla, mä tulin. Joo. Mä näin sun äitin tosta ulkopuolella, se taitaa tulla tänne pian. Kiitos Sofia, kun kerroit tosta. Eli, jos vaikka mä käyn päästä, ai sieltä se tuleekin jo. Joo, ovi oli auki. Moi Milla. Ei ole muuta käynyt sulle. Minkäs tonne odotustilaan? Se on tossa telkkarin takana. Niin... Joo, me mennään. Joo. No niin, sitten aloitetaan. Täällä on pieni murtuma. Joo, niin näyttää olevan. Missä kohti? Se on niinku siinä nilkan kohdalla. Okei. Okei, sun pitää pari päivää olla täällä. Me laitetaan sulle nyt kipsi ja... Saat vai kepit kans, niin sitten parin päivän päästä pääset kotiin, mutta harrastatko sä siis ratsastusta? Joo. Yeah. Okei, no ratsastaa et voi 4 viikkoon, niin sen jälkeen sitten voit taas. Voi vitsi. Mulla on 2 kuukauden päästä ne, eiku siis 6 viikon päästä ne kisat. Oliko jotain murtunut? No mulla oli nilkassa yksi murtuma. Ja mä en saa 4 viikkoa ratsasta. Ja äiti, mun pitää vaan 2 viikossa harjoitella sinne kisoihin. Ja ne on ihan sairaan vaikeat. No, kyllä sä pystyt. Sulla on niin hieno heppa. No, kun eikö sä saanut sen kamun tota? Ja sain. Voisit opettaa sua. Sä voit varmaan kyllä tulla kattoo niitä, kun mä treenaan. Totta kai. Jee. Yeah. Sitten laitetaan tämä kipsi. Maija tuo sulle vielä kepit, niin sitten se tuli jo juuri tuolta huoneesta vissiin. Niin ihan pian sä saat kepit. Täältä tulee. No, ei ole ihanaa kävellä.
No kyllä mä näillä opin kävelemään kunnolla. Onko kaikki valmista jo? On paitsi, että milloin pitää vielä ainakin päivä olla täällä, ehkä kaksi. Koska häntä pitää opettaa kävelemään noilla kepeillä ja sitten vähän levätä vielä. Nähdään huomenna, Milla. Moikka, Milla. Moikka, äiti ja Sofia. Okei, nyt voisi alkaa toi harjoittelu näillä näiden käveleminen. Mä otan näistä tikkaista tukea. Ihan hyvin se jo menee. Nyt voidaan koittaa vähän mennä vaikka mun tuolla, sillä liikkua kunnolla. No niin, sitten mennään. Hienosti. Mennään kohta ulos. Voisi mä koittaa mennä nää tikkaat alas? Voit. Et ehkä ihan niitä pääse. Mennään sitten näitä portaita pitkin. Hyvä. Hienosti. Ei hätä. No niin, tuu vaan tänne. Hienosti. Kävelään vähän. Yritetään nyt tässä pihalla. Kato, mä pääsen. Tosi hyvin. Jos koitetaan vähän vielä nopeampaa, mutta okay. Juostossa et voi noilla käteillä. Kato, mä oppisin. Hyvä. Mennään nyt vaikka noita tikkaita ylös, ainakin koitetaan ja mennään lepäämään. Niin. Yeah. Joo, mä menen. No niin, sitten lepäämään. Mä otan ehkä nää kepit lika pois. Joo, totta kai. Näin. Okei. Okay. Kello on... Kuinka paljon kello on? Kello on kohta jo 7:30 illalla, niin aletaan pikkuhiljaa niin kun... Kun sua tullaan hakemaan ja sitten niin kun aamu 8:00, niin nukut nyt ihan rauhassa, niin sitten herätys on joskus 7:00, niin saa sitten aika joku 11 tuntia nukkua, niin nuku nyt ihan rauhassa vaan. Herätys! Nyt on aamu! Moi Milla, miten menee? Ihan hyvin, mä osaan jo aika hyvin, tosi hyvin kävellä kepeillä. Okei, hyvä juttu. No, lähdetään vasta sitten kotiin. Joo. Muista ottaa kepit mukaan. Mennä sitten Milla. Tässä on pitämässä. Jee, mä pysyn pystyssä! Niin sit men nukkumaan. Jes, tänään on se päivä, kun mä pääsen taas ratsastaa. Moika mu. Oh, Sofia ratsastaakin tuo. Hetkone. Häh? Miksi ratsastaa Saara ja Katinkaa? Ja Aade kattoo niitä. Wow, tosi hienosti Sofia. Wow, te olette kaikki niin hyviä. Mitä ihmettä, onko Sofia noittenkaa? No, kaipa mun pitää löytää uusia kavereita. No niin kuin mun mennään. Sofia, tuuks tänne? Joo, mä tuun. Hyvä, Bella! Miksi sä ratsastat noittenkaan? No ne pyysi mut anteeks. Ja ne pyytää kohta varmaan sultakin, kun sä tuut tonne. No niin, koitas mennä toi. Hyvä, Bella. Toi on oikeesti aika hyvä. Me ollaan kyllä oltu aika ankkariin. Pitäisikö pyytää anteeksi? Ja kysytään myös, missä Milla on. Sofia, tuuks tänne? Joo. No mitä asiaa? No ensinnäkin, että missä Milla on? No siis, se on... No se on sairaalassa, koska me oltiin metsässä. Ja sitten semmonen huterapuu kaatui sen jalan päälle. Okei, no mut me haluttais pyytää sut anteeksi. Ja sä oot muutenkin tosi hyvä ratsastaa. Mut entä Milla? Me pyydetään silti sitten, kun se tulee. Okei. Ei hätää. Mut ollaks kavereita? No,
jos te pyydätte Millaltakin anteeksi, niin totta kai sitten. Joo, kyllä pyydetään, me luvataan. Okei, no kai mä sit tuun sinne. Moi. Moi! Ai joo, tehdään se nyt. Okei, Milla, me ollaan vaan oltu sulle kateellisia. Sä oot oikeesti tosi hyvä ratsastaa. Joten me halutaan nyt pyytää sulta anteeksi, joten anteeksi kaikesta, mitä me ollaan tehty. Saatte anteeksi. Ollaanko kaikki nyt? Me kaikki 5 kavereita. Joo, ollaan. Yes, ihanaa. No niin, kamu, sit mennään. Kamu, sä oot tosi taitava. Yes, sä oot tosi hyvä, Milla.